Terve. Ollaan järven päässä. Takanani on uusi Primulan herkkutehdas, eli leipää kaikille. Tämä on siitä erikoinen juttu, että tämä on ensimmäinen hiilineutraali tehdas ja tarkoittaa sitä, että nimensä mukaisesti, että kun täällä tehdään leipää, niin esimerkiksi se leipien ylimääräiset leivät ja se leipoma jätteestä muusta tehdään biodieseliä ja biopolttoainetta noihin autoihin, mitkä ajaa niitä leipiä sitten kauppoihin, ja kaikin puolin niin kuin kestävästi tehty homma. Tää ylipäätään niin kuin tuossa oli, puhuin niistä yhdessä videossa, pitää rakentaa kestävästi ja energiatehokkaasti näitä nollaenergiataloja, niin pitää myös näitä tehtaissa ja myös elinkeinoelämän tehdä tällaisia kestäviä rakennushankkeita. Ne maksaa itsensä nopeasti takaisin, ja lisäksi on myös, kun myydään tuotteita ja palveluita, niin myös asiakkaat arvostaa tulevaisuudessa todella paljon sitä, että tehdään kestävästi asioita. Leipä on ihan yhtä hyvää energialaskuissa ja kaikessa muussakin, säästetään pitkällä aikavälillä tehtaan hinta takaisin. Tämähän on hemmetin hyvä juttu. Pääoman pitää myös ottaa vastuuta.